Moi, me ollaan täällä Danin kanssa ja puhutaan videon tekemisestä. Jos joku muistaa, me haettiin muutama kuukausi sitten videon tekijää, hashtag videon tekijä rekrykampanjalla ja nyt Dan on meidän videon tekijä. Ja mä oon tosi iloinen, että me löydettiin sut, koska sä oot osoittanut, että sä haluat tehdä videoita ja että sä haluat oppia sen tekemisen kautta, joka on just se, mitä me haettiin. Niin sulta mä haluaisin kysyä, että miksi sä haluat tehdä videoita? Joo, se on aika laaja kysymys, mutta videolla voi kertoa niin paljon. Ja se on myös paljon helpompaa nykyään saada sitä levitettyä, eli saada katsojia sille videolle. Mitä sä luulet, että mistä se johtuu? Varmaan siitä, että ihmiset haluaa sen tiedon valmiimmassa niin kuin paketissa. Se on niin paljon helpompaa kuin se, että sä avaat sen linkin johonkin pitkään blogitekstiin, missä on sitä tekstiä, missä oikeasti pitää niin kuin käyttää aikaa ja niin kuin miettiä sitä, mitä lukee. Aivan. Verrattuna videoon, niin siinä vaan niin kuin ei tarvi yhtä paljon miettiä, vaan katsoo sitä videota. Ja jos se on hyvä video, niin se viesti tulee sieltä läpi ilman, että sen kummemmin tarvii niin kuin itse tehdä töitä sen eteen, että löytää sen viestin sieltä. Videon tekemistä voitte seurata ja me pyritään tietysti sit siirtämään kaikki tämä, mitä me opitaan tässä tekemisessä, niin asiakkaiden käyttöön myös heidän omissa videoissaan.